Joo, kiitos. Mä olin kutsusta tulla tänne puhumaan. Kiitos erityisesti Paulalle, että kannustit mua vielä tulemaan tänne, vaikka mä oon itsekin vähän flenssussa tässä, mutta yritän rykiä tämän esitelmän läpi. Eli mulla oli tämä perustulo aiheena, mikä on myöskin mun väitöskirjan aihe, suomalainen perustulokeskustelu. Tein siis Tampereen yliopistossa väitöskirjaa. Ja mä nyt en ole sinänsä mikä varsinainen niin kuin kannustinloukkukeskustelun asiantuntija, mutta luonnollisesti nyt kun tätä perustulokeskustelua on seurannut ja tutkinut, niin sitä kautta sitten jonkin verran perehtynyt myös siihen, että miten tätä kannustinloukkukeskustelua on tässä perustulon yhteydessä käyty. No, aluksi vähän, tämä varmaan alkaa olla jo sen verran mainstreamia tämä perustulokonsepti, että tätä ei enää tarvitse joka kerta erikseen määritellä, mutta heitetään nyt vielä tuohon alkuun toi tollainen, mikä tavallaan on sellainen kansainvälisissä piireissä vakiintunut määritelmä, eli se, että perustulo on universaali, sitten se on unconditional, Suomessa yleensä käännetään vastikkeeton tai ilman ehtoja maksettava, ja sitten se on henkilökohtaisesti maksettava. Tämä perustuu aika paljon tämän, mikä on kansainvälisesti ehkä tunnetuin tällainen perustulokeskustelun, akateemisen perustulokeskustelun pioneeri Philippe Van Parijs, belgialainen filosofi, niin hänen niin kuin ajatteluunsa, ja myös tämä Basic Income Earth Network on esittänyt tällaisen määritelmän. No sitten on käyty keskustelua myös siitä, että pitäisikö tässä tähän määritelmään sisältyä myös se, että perustulo olisi riittävän suuri, että se riittäisi elämiseen, mikä tarkoittaisi esimerkiksi sitten kunkin valtion köyhyysrajan tasolla olevaa tai tällaista. Mutta toistaiseksi nyt ollaan, eli tasolla, perustulon suuruudella ei ole väliä, se voi olla euron tai se voi olla 1000 euroa tai ihan mitä tahansa, mutta kunhan se täyttää nuo kriteerit. No sitten jos me mennään katsomaan poliittista keskustelua, niin sitten tämä paketti hajoaakin vähän enemmän, että se ei aina olekaan niin selkeä se idea, vaan sillä perustulokäsitteellä on poliittisessa keskustelussa ajettu hyvin erilaisia asioita, erilaisia tavoitteita, ja sitten toisaalta myös tähän perustulokonseptiin on yhdistetty hyvin erilaisia sisältöjä ja erilaisia malleja. No, mä tuohon olen laittanut tuollaisen listan, että minkälaisia usein niin kuin toisilleen vastakkaisiakin tavoitteita näillä erilaisilla perustulomalleilla on eri toimijat ajaneet. Tässä akateemisessa filosofisessa keskustelussa tämä vapaus, yksilön vapaus päättää omasta elämästään, on ollut aika keskeinen. No siitä on puhuttu valtasuhteista, eli yhteiskunnan työntekijöiden ja työnantajien välisistä valtasuhteista. No toisaalta sitten tämä kannustuskeskustelu on ollut erityisesti poliittisessa keskustelussa. No sitten on puhuttu ekologisesta kestävyydestä, kestävästä talousjärjestelmästä ja sitten tällaisista tavallaan konkreettisemmista tavoitteista, kuten vaikkapa köyhyyden poisto. Eli Tampereen yliopistosta väitteli viime vuonna Jürgen de Vispeler, jonka yksi pointti, keskeinen pointti väitöskirjassa oli se, että perustulosta on vaikea keskustella ennen kuin täsmennetään, että millaisesta mallista tarkalleen ottaen on kysymys. No, mä oon väikkäriä varten käynyt läpi muun muassa näitä valtiopäiväasiakirjoja, siis täysistuntokeskusteluja, sitten, no puolueohjelmia myös, täysistuntokeskusteluja, sitten kansanedustajien tekemiä aloitteita ja kirjallisia kysymyksiä, tällaisia, ja sieltä, että minkälaisten eri niin kuin termien kautta ja minkälaisia sisältöjä näihin termeihin on liitetty. Eli 80-luvulla esimerkiksi oli tällainen perustoimeentulo, joka nyt ei vastannut ihan tuollaista perustulon määritelmää, mutta oli kuitenkin monessa mielessä hyvin lähellä sitä. Sitten on ollut kansalaispalkka, kansalaistulo, no tuollainen ehkä harvinaisempi kansanvakuutus, sitten negatiivinen tulovero, perustulo. Ja myös näissä tavoitteissa, että mitä tällä uudistuksella on tavoiteltu, se on tavallaan ollut sellainen idea, joka on aina niin kuin hypännyt kiinni eri trendeihin, mitä on noussut keskusteluun yhteiskunnassa, eli ne on ollut eri aikoina melko lailla erilaisia, toki myös eri poliittisilla toimijoilla erilaisia ne tavoitteet. 80-luvulla
oli aika yleistä tässä kansalaispalkkakeskustelussa ajatella nimenomaan sen kautta, että sillä vähennettäisiin työvoiman tarjontaa, eli sillä etittiin palkkatyölle vaihtoehtoja, jonkinlaisia mielekkään elämän vaihtoehtoja palkkatyön ulkopuolella tai sitten työn jakamista ja tällaista. No sitten 90-luvun laman jälkeen oikeastaan tämä kannustusajattelu, niin kuin se nousi muutenkin poliittisessa keskustelussa, niin myös tässä perustulokeskustelussa tuli sitten se idea, että perustulon avulla voitaisiin kannustaa ihmisiä paremmin työmarkkinoille. Eli enää ei irrotettu perustulolla tai kansalaispalkalla ihmisiä työmarkkinoille, vaan päinvastoin lisättiin työn tarjontaa. Ja sitten toisaalta 2000-luvulla tämä silpputyöstä käytävä keskustelu on lisääntynyt ja perustulo on nähty silpputyöntekijöiden tai itsensä työllistäjien tällaisen tavallaan työmarkkinoiden tai perinteisen palkkatyön marginaaleissa työskentelevien turvana. No sitten ehkä tämä niinku viimeisin trendi on nyt tämä digitalisaatiokeskustelu, että se on sit siihen myös kytkeytynyt hyvin vahvasti. Ja vasemmisto-oikeisto, no siinä välissä ehkä voidaan sanoa vihreät jotenkin tuossa vasemmisto-oikeiston välissä on puhuneet perustulosta. Kannatusta löytyy niin kokoomuksesta kuin vasemmistoliitosta, mutta sitten toisaalta ne tavoitteet, mitä ajetaan, on hyvin erilaisia, että oikeistolla on perinteisesti ollut myös keskustapuolueella niin tämä kannustusajattelu hyvin vahva, eli se on ollut se ensisijainen kiinnostus tähän ideaan, kun taas sitten vasemmistolla on ollut sitten enemmän ajatuksia tulojaosta. Toki myös se, että näitä loukkuja pystytään poistamaan ja muuta, niin se on ollut myös vasemmiston ajatuksissa, mutta sitten ehkä niin kuin tällaiset tulonjakoon ja köyhyyden poistamiseen liittyvät kysymykset on kuitenkin ollut ensisijaisempia. No tosiaan mä näytän ihan nopeasti tuollainen, tämä on siis vielä keskeneräinen tutkimus, ja nämä tulee ehkä jonkin verran muuttumaan, koska tähän on nyt lisätty dataa, mutta tämä on siis sellainen koodaus, minkä mä oon tehnyt näiden meidän poliittisten asiakirjojen perusteella, eli nämä puolueohjelmat ja muut valtiopäiväasiakirjat, että miten perustulo on mainittu ja tässä näkyy sitten, että miten puolueet sijoittuu, että miten nämä puolueet sijoittuu suhteessa toisiinsa. Tämä on siis katsottu vaalikausittain, eli sen takia tuo aloitusvuosi on 79. Tämä nyt on tällainen, tämä vastaa aika lailla varmaan jokaisen suomalaisen käsitystä siitä, että miten puolueet asemoituu suhteessa perustuloon. Mutta mennään sitten eteenpäin. Paljon mulla on aikaa, pitääkö mun jo kiirehtiä? Okei, no kyllä mä varmaan ehdin sitten. Niin, sitten tämä oli kannustinloukkuseminaari, niin täällä pitää puhua kannustinloukuista, niin mennään sitten vihdoin niihin. Niin joo, kuten mä jo mainitsinkin, niin tämä kannustinloukkuargumentti on ollut voimakas tässä perustulokeskustelussa Suomessa erityisesti. Muualla maailmassa tätä on käyty myös jollain lailla ehkä eri näkökulmista, mutta tämä on ollut tässä suomalaisessa keskustelussa varsinkin sellainen vahva kehys, eli se on niin kuin asettanut kehyksen, poistaako perustulo kannustinloukkuja vai eikö poista, ja sen perusteella ollaan sitten arvioitu, että onko se hyvä vai huono systeemi. No nyt meillä on sen verran tästä tietoa, että ei ole pelkästään mututuntumalla tehtyjä väitteitä, vaan myös näitä taloustieteilijöiden mikrosimulaatioita, mitä myös mun jälkeen täällä puhuva Ilkka Kaukoranta on tehnyt, ja sitten monet muut, ja tähän Kelan tutkijat teki perustulokokeilun selvitystä varten, ja niissä selviää, että nämä tällaiset niin sanotut kustannusneutraalit osittaisen perustulon mallit, mistä täällä Suomessa yleensä on keskusteltu, mitä puolueetkin on esittänyt, olisi melko tehottomia kannustinloukkujen poistamisessa. Ja tämä nyt johtuu luonnollisesti siitä, kuten täällä jo edellisessä sessiossa tuli esille, että siihen näissä osittaisissa perustulon malleissa, missä ajatuksena on siis se, että perustulo olisi jotakuinkin nykyisen työttömän vähimmäisturvan eli työmarkkinatuen ja peruspäivärahan suuruinen, niin siihen jäisi sitten näitä loukkuelementtejä, eli asumistuki ja toimeentulotuki ja muita etuuksia siihen päälle, eli ne loukut sitten siirtyisi ikään kuin toiselle tasolle. Näin nyt erityisesti näissä
taloustieteilijöiden laskelmissa, mutta sitten toisaalta Heikki Hiilamo puhui näistä byrokratialoukuista, eli näistä ikään kuin psykologisista kannustinloukuista, niistä loukuista, mitkä liittyy tähän ensinnäkin tukien maksatuksen viivästymiseen ja sitten näihin kaikkiin erilaisiin raportointitarpeisiin siihen, että työtulosta joutuu toimittamaan kuitit ja hakemaan, niin tavallaan tällaisiin loukkuihin se ehkä saattaisi jossain määrin vaikuttaa, mutta näitä ei pystytä sitten taas mikrosimulaatiolla tutkimaan. No, sellainen tekijä, mikä jos ajatellaan, että sosiaaliturvaa ei haluta purkaa, että toki sitten jos halutaan sosiaaliturvan tasoa noin ylipäätään madaltaa, niin se varmasti lisää kannustavuutta, mutta jos lähdetään siitä, että sosiaaliturvan taso pysyisi suurin piirtein nykyisellään, niin se, että se perustulo, osittainen perustulo, minkä päälle siis jäisi ainakin asumistuki vielä, niin olisi riittävän korkea, eli se olisi sen verran korkea, että se vähentäisi sitä tarvetta säännöllisen toimeentulotuen käyttöön, niin se nyt olisi ainakin yksi sellainen tekijä, mikä parantaisi perustulomallin kannustavuutta ja toki sitten myös se, että se asumistuki toimii yhdessä perustulon kanssa eikä sinne jää sitten jotain erillisiä loukkoja. No sitten ansiosidonnainen työttömyysturva on sitten toinen kysymys, että perustulomalleihin liittyy aina tämä verotusuudistus, eli se, että ansiotuloverotus muuttuu korkeammaksi, mutta se kompensoidaan perustulolla, mutta sitten toisaalta jos ajatellaan, että henkilö on sovitellun ansiosidonnaisen päivärahan piirissä, mutta sitten kuitenkin tämän perustuloa koskevan verojärjestelmän piirissä, niin silloin ainakin mun käsityksen mukaan, ja tässä PAMin ekonomisti oli tehnyt jotain laskelmia, niin hänen käteen jäävät tulot vähenee. Mä en tässä tämän perustulokokeilun yksityiskohtiin hirveän tarkasti. Mä oletan, että ihmiset suurin piirtein tietää, että mitä siinä on suunniteltu. Ja tämä nyt on siis nyt tämänhetkisen, eli vuoden 2017 alusta alkavan kokeilun pohjalta. Eli tässä on nyt puhuttu, että sitä sitten laajennettaisiin sitä kokeilua myöhemmin, mutta siitä me ei vielä tiedetä yksityiskohtia. Eli no, nämä on Heikki Hiilamolta oikeastaan lainattuja ajatuksia, eli Heikki Hiilamo on THL:n blogissa kirjoittanut analyyttisen tekstin tästä perustulokokeilusta. Eli no se, että tämä otos, missä on siis Kelan työttömyysetuuksia saavat, niin on painottunut vaikeasti työllistyviin, eli siinä on enemmän painotusta pitkäaikaistyöttömiin. Esimerkiksi kun ansiosidonnaisia etuuksia saavien parissa. Ja sitten tähän jää nämä lapsikorotukset, asumistuki ja toimeentulotuki, jotka tuossa tuli jo mainittua, niin jää edelleen loukuiksi. Ja sitten toisaalta se on ainakin mulle edelleen epäselvää, että miten tämä työttömän perusturvan suojaosuus toimii tämän perustulomallin kanssa. Eli jos työttömän perusturvan suojaosuus, tai kun se on siellä, niin silloin tavallaan sen kannalta, joka saa työttömän perusturvaa versus perustulon saajan kannalta, niin ei ole eroa käteen jäävissä tuloissa, jos työllistyy alle 300 euron kuukausituloille, eli silloin tulojen täytyisi olla korkeammat kuin se, jotta tässä perustulokokeilumallissa olisi, käteen jäävät tulot olisi suuremmat. No, sitten yksi kysymys on tietysti tämä työn kysyntätekijät, eli se, että miten tämän ryhmän, mitkä on tämän ryhmän työllistymismahdollisuudet, miten heidän työlleen on kysyntää erityisesti sitten, jos ajatellaan, että se, mulla katkee nyt ajatus. Niin, että miten tämän ryhmän työlle olisi kysyntää, jos ajatellaan, että se erityisesti, että niin kuin tällä alle 300 euron kuukausituloilla siinä ei olisi eroa näihin Kelan normaaleja työttömyysetuuksia saaviin.
Eli tavallaan se, että mitä tietoa tässä saadaan perustulon kannustinvaikutuksista, niin varmasti jotain tietoa. Tuossa itse asiassa mainita sitä, että se ei ole sitten myöskään tämä tuloverotus mukana, mutta varmasti jotain tietoa saadaan, mutta ehkä pelkona on se, että tässä tehdään sitten liian pitkälle vietyjä johtopäätöksiä kahden vuoden kokeilun ja tällaisen hyvin rajatun osallistujajoukon perusteella siitä, että mitä nämä perustulon kannustinvaikutukset olisivat. Mutta toivottavasti tässä nyt sitten tulee vastaan jotain hyviä päätöksiä sen osalta, että miten tätä kokeilua tullaan laajentamaan jatkossa ja muuta. Ja sitten sitä tietysti toivoisin, että siinä tutkittaisiin muutakin kuin sitä työn tarjonnan lisääntymistä tai vähenemistä. No sitten mä tein tuohon tuollaisen slaidin, että mitä muuta perustulo tekisi kuin kannustaisi. Nämä tavallaan riippumatta siitä, että pitääkö näitä hyvinä vai huonoina asioina. Elikkä, no ehkäisisi sosiaaliturvan väliinputoamisia. Periaatteessa mikä tahansa perustulo vaan oli myös vaatimattomampikin, esimerkiksi tällainen työttömän peruspäivärahan suurunen, niin näillä ryhmillä, just mitkä Jouko toi tuossa erinomaisesti edellisen session yhteydessä esille, eli tällaisilla ryhmillä, jotka on jollain lailla väliinputoajia, erityisesti itsensä työllistäjät, pienyrittäjät ja 2 minuuttia aikaa, niin mikä tahansa perustulomalli auttaisi heitä. No sitten pienentäisi yrittäjäriskiä, eli silloin olisi ainakin joku varma tulo. Yrittäjän perusturva on, sosiaaliturva on tunnetusti melko olematon, ja silloin olisi ainakin, voi ajatella, että olisi joku perusturva siellä pohjalla. No sitten tämä on tietysti kiistanalainen, vähentäisi kuria ja kontrollia, eli työttömiin sosiaaliturvan saajien kohdennettua kuria ja kontrollia, eli se on tavallaan sellainen valintakysymys, että halutaanko me perustaa meidän sosiaaliturvajärjestelmä sellaiselle kurinpidollisille toimille, vai niin kuin, halutaanko me jotenkin valita sellainen luottamukseen perustuva järjestelmä. Itse olen jälkimmäisen kannalla, mutta tämä toki on sitten mielipidekysymys. No sitten myös tämä seuraava antaisi hiljaisen hyväksynnän myös muulle kuin ansiotyötä tavoittelemalle elämälle, jos toki niin kuin, jos on valmis tyytymään hyvin matalaan toimeentuloon, mutta Se on tietysti taas sitten sellainen, mistä voi olla monta eri mieltä. Ja, no sitten on tuollaisia avoimia kysymyksiä, psykologiset vaikutukset tai vaikutukset terveyteen ja koettuun hyvinvointiin, tai sitten esimerkiksi luottamus, mikä liittyy tähän kuri- ja kontrollielementtiin, eli se, että lisääntyisikö sitten tällaisen perustulomallin myötä esimerkiksi sosiaaliturvan saajien luottamus yhteiskunnan instituutioihin tai näihin siis viranomaisiin ja tällaisiin. Ja, no tuohon terveyteen liittyen täällä vieraili pari vuotta sitten yksi kanadalainen tutkija, joka oli tutkinut siellä 80-luvulla tehtyjä kokeiluja, ja siellä havaittiin myönteisiä vaikutuksia terveyteen tällä perustulomallilla. No sitten minuutti. No, mä Ville Veikko Pulkan kanssa kirjoittanut Jouko Kajanojan toimittamaan kirjaan artikkelin, se ilmestyy varmaan ensi vuonna, niin tästä digitalisaatiosta. Ville Veikko on enemmän digitalisaation asiantuntija ja siihen liittyvän keskustelun. Mä en sitä niinkään tunne, mutta no, tämä nyt on noussut tässä kuitenkin keskusteluun ja nousi tässäkin seminaarissa. Mutta se, no, ennusteita tehdään suuntaan ja toiseen, ei vaikuta mitenkään tai mullistaa koko työmarkkinat. Ei ole mitään asiantuntijakonsensusta siitä, että mitä todellisuudessa tulisi tapahtumaan. Mutta se, mitä monet ennustaa, on kuitenkin se niin kuin työmarkkinoiden polarisaatio, epävarmuuden ja eriarvoisuuden lisääntyminen. No, mä oon tuohon laittanut tuon alustataloudenkin, eli ei pelkästään se, että robotit tekee työt, vaan tämä niin kuin on jo yleistynyt Uber-taksit, Airbnb, tämän tyyppiset, mitkä on taloudellista toimintaa, mutta se ei näy näissä perinteisissä tilastoissa, ja se ei, se on tavallaan sellainen avoin kysymys myös, että mihin suuntaan se menee kehittymään. Nämä on tuosta Ville Veikon ja mun artikkelista, ja myös mun omia ajatuksia siitä, että tavallaan, että millainen on se tulevaisuuden sosiaaliturvan tarve, minkälaista sosiaaliturvajärjestelmää me tarvitaan.
eli mahdollistaa työmarkkinoiden joustavan toiminnan taloudellisesti ja sosiaalisesti kestävällä tavalla. Itse kyllä haluaisin ehkä lisätä tässä vaiheessa tähän myös ekologisesti kestävällä tavalla. Sitten ylläpitää ihmisten ostovoimaa, mikäli teknologinen työttömyys ja vajaatyöllisyys lisääntyvät. No, tämä aika harvoin tulee esiin tässä keskustelussa, että talous ei toimi, jos ihmisillä ei ole rahaa, mitä kuluttaa. No se tietysti sitten taas, että miten tämä suhteutuu siihen ekologiseen kestävyyteen, on oma kysymyksensä. Sitten vähentää digitalisaation aiheuttamaa varallisuuden keskittymistä ja eriarvoisuutta, mahdollistaa taloudellisten riskejen, eli sen yritystoiminnan tai mitä tahansa sitten tällaista alustatalouden toimintaa se onkaan. Ottamisen, eli todennäköisesti sitten joku tällainen perustuloa muistuttava malli, oli se sitten negatiivisen tuloveron malli tai joku muu, niin on sellainen, mikä vastaa näihin tarpeisiin. No osallisuustulon mä oon laittanut, se on myös herättänyt kiinnostusta ja ilmeisesti myös monien puolueiden keskuudessa on kiinnostusta tällaiseen malliin, mikä olisi jonkinlainen perustulon ja osallisuustulon tai jollain lailla niitä vastaavien systeemien yhdistelmä. Me ollaan myös Joukon kanssa siitä kirjoitettu yksi artikkeli, mutta jo kiitos tässä, tämä aika varmaan oli. No niin, meillä on, älä vielä ota sitä mikkiä turhan tähden pois. Pasi tuo tuota mikrofonia, niin nyt on mahdollisuus esittää Johannalle pari kysymystä. Koska nyt ei sieltä näytä tulevan, no haluatko sä kysyä, no kysy sitten. Voi tulla, olen pitkään aikaa miettinyt tätä, kuuluuko tämä? Joo. Sosiaaliturva on se logiikka, että tasot on lähtenyt siitä, että eläke on korkein, sairauspäiväraha on keskellä ja sitten työttömyysturva on matalin ja toimeentulotuki on matalin. Se logiikka menee niin, että toimeentulotuki on väliaikainen, työttömyysturva on pidempiaikainen ja sitten eläke on korkein, koska se on pitkäaikaisen. Eli sen tasoon on leivottu se pitkäkestoisten kulutushyödykkeiden uusiminen ja pitkäkestoinen tuen saati. Mä en ole nähnyt perustulokeskustelussa koskaan tämän tyyppistä pohdintaa. Mitä sä sanoisit siihen? Tavallaan sosiaaliturva on rakentunut, eläke on perustakuueläke, kansaneläke on korkeampi kuin työttömyysturva, koska se on tarkoitettu pidempiaikaiseksi, ja työttömyysturva on korkeampi kuin toimeentulotuen perusosa, koska se on tarkoitettu pidempiaikaiseksi. Se tavallaan logiikka on rakennettu tällä tavalla. Perustulokeskustelussa tätä mä en ole törmännyt. Mä en tiedä, ymmärsinkö mä vieläkään tätä kysymystä ihan. Perustulokeskustelussahan usein ainakin on esitetty tällaisia jollain lailla ikäporrastettuja malleja, että sitten siinä vaiheessa, kun henkilö on siinä iässä, että hänen ei enää oleteta osallistuvan työmarkkinoille, niin se perustulo voisi olla korkeampi. Tuo on sama logiikka ehkä vähän, eläke on korkea. Joo, mutta mä en ole ihan varma, että ymmärsinkö mä tätä kysymystä oikein vieläkään. No sen vastasit. Joo, okei. Joukolla olisi. Eri perustulomallit on suhtautunut hyvin eri tavalla ja puhun nyt siitä vaan, mitä olin itse tekemässä, että Vasemmistoliiton perustulomallia, niin siinä oli tietty porrastus, siis idea oli, että jos ilmoittautuu työttömäksi työnhakijaksi ja on työmarkkinatuella tai sairastaa ja muuta, niin saa vähän enemmän kuin perustulolla. Eli, ja siinä niin kuin ikään kuin annettiin periksi tai joustettiin vähän kannustavuuden suuntaan niin, että sinne tuli niitä askeleita, joita sun kysymyksessä perään kuulutti. Mutta se on eri perustulomalleissa, suhtaudutaan hyvin eri tavoin siihen porrastukseen, mistä sä puhut. Ja mulla olisi nyt kanssa yksi semmoinen kysymys, sä tuossa slaidissa, mitä muuta perustulo tekisi kuin kannustaisi, niin sulla oli tämmöinen kohta, että antaisi hiljaisen hyväksynnän myös muulle kuin ansiotyötä tavoittelevalle elämälle. Ja mä vähän mietin, että eikö meidän sosiaaliturvajärjestelmä ikään kuin jo vähän anna tätä. Eli esimerkiksi, että voidaan alentaa perustoimeentulotuen tasoa tiettyä ikään kuin sanktioina, mutta se alentaminenkin loppuu tiettyyn pisteeseen ja sen jälkeen oikeastaan ei voida tehdä mitään. Ja sitten jos katsoo vaikka näiden työllisyyspalveluiden kehitystä tällä hetkellä tai että näyttää siltä, että meillä ilmeisesti tulee tämmöinen perustoimeentulotuelle sakke, ketä ikään kuin pyritään aktivoimaan, mutta sitten kuntatasolle ja kunnassa ikään kuin ehkä järjestetään sellaista toimintaa, mutta se ikään kuin on jo vähän vaikea sanoa, että onko enää edes ihan aitoa pyrkimystä työllistämiseen. Niin eikö tätä voi ajatella, että tämmöinen hiljainen hyväksyntä ikään kuin on jo annettu sille, että niin ainakin jos ajatellaan tällaista niin kuin
diskurssien tasolla sitä, että minkälaista poliittista keskustelua käydään, niin ei ehkä ole annettu, mutta jo tietysti tuolla lailla, jos ajatellaan, että se toimeentulotuen, se sitten kun siitä on niin kuin ne kaikki leikattu, mitä voidaan leikata, niin sitten se niin kuin loppuosa, niin sehän on sitten tavallaan sellainen tarveharkintainen perustulo, että sitä ei sitten kukaan voi enää ottaa sulta pois, kunhan sä sitten viet ne tiliotteet sinne sossuun kuitenkin. Hyvä. Mä luulen, että me osin jatketaan tästä samasta teemasta. Jos sä, Pasi, hoidat mikin, niin mä hoidan tämän